Jes, se on Amppu Rulaa, terve. Ja... joo, siistiä kuvailla ulkona. Olen herännyt. Mulla on käynyt vähän niin kuin monelle teistä koululaisista, ja ketkä nyt on viettänyt lomia, että palloiltu yöt ja rytmi mennyt sekaisin. Mulle kävi just päinvastoin nyt, että mun kääntyikin tää mun rytmi nyt päivärytmiin, ja mä oon oikeesti nauttinut tästä ihan törkeesti, yleensä aina yörytmissä. Ja eilen kuvattiin Anssin kanssa Tysonin kanavalle hauska video. Tulee siitä kyllä infoa, todella hauska video. Mutta mä alan nyt joka kuukaus tekee tällaisen kuukauden vlogaajat. Niin kun, eli nyt tulee tammikuun tubettajat, voisi sanoa mieluummin, koska kaikki ei ole välttämättä vlogaajia, mitä mä tuun esittelemään. Kuukauden tubaajat, ja aina tulee olla yksi ja kaksi. Ja mä nyt sanon heti, että mä hylkään kaikki, jotka pyytää, että hei, pääseks mä? Tai jotenkin mollakin muulla äänensävyllä. Koska nää on sellaisia, mistä mä oikeesti tykkään. Eivät ole pyytäneet päätymistä tällaiseen. Tai joskus ovat ehkä pyytäneet, mutta eivät ole koko ajan kinuneet sitä, sanotaanko mieluummin näin. Ensimmäisenä tulee yksi sellainen, mitä mä oon aika kauan kattonut, on Jelehtoo. Erittäin miellyttävä. Ja kertoo elämästään, kulkee kameran kanssa ulkona. Ja on hyvin paljon kaveritkin myös videoilla. Ja sillä lailla todella hyvä. Ja oikeastaan mitään on muuta osa sanoa kuin, että suosittelen lämpimästi. Mä tykkään hänen videoistaan, hän vastaa kommentteihin. Ja tällä lailla on erittäin järkevä nuori neiti. Toinen on Kaliflog 1. Eikä hänen nimensä on Kaliflog 1. Hän on erittäin lahjakas nuori kaveri ja varsinaisesti asuu Suomessa, mutta nyt on vaihto-oppilaana. Ja mun mielestä nyt, jos koskaan sun kannattaa alkaa seuraamaan häntä, heittää hänelle hyviä videovinkkejä ja kysyä paljon kalifornialaisesta koulusta ja vaihto-oppilaisuudesta ja sillä lailla. Erittäin hyvä. Ja molemmat kyllä mun mielestä tarvitsis vähän enemmän katsoja, kun heidän nyt tällä hetkellä on kummatkin on niin sanottua A-luokkaa. Elikkä mä luulen, että te pidätte heistä, jos te musta tykkäätte. Näin. Eipä siinä sen kummempaa. Tässä oli Amppu Rulaan tammikuun vlogaajat. Käykää ihmeessä tsekkaamassa. Laitan molempien kanavat tonne alle. Moi!